Mä luen teille Pienokaisten aarreaitta-nimisestä kirjasta sadun Miten tuli kärpänen sai lyhtynsä. Kauan kauan sitten kadotti ilmojen kuningas sormuksensa. Se oli tavattoman kaunis ja määrättömän kallisarvoinen sormus. Ja niinpä ilmojen kuningas lupasikin suuren palkinnon sille eläimistä, joka onnistuisi löytämään hänen sormuksensa. Nytkö syntyi touhu ja vilske eläinten keskelle. Kaikki etsivät kilvan ilmojen kuninkaan sormusta, ja sitä etsiessään mietti jokainen, minkä palkinnon pyytäisi ilmojen kuninkaalta, jos vain löytäisi tuon sormuksen. Kaikki neljällä jalalla juoksevat, kaikki siivin lentävät, kaikki maassa matavat, kaikki vedessä uivat etsivät ilmojen kuninkaan kallisarvoista sormusta. Mutta olipa muuan piskuinen kovakuoriainen, joka vain istua jökötti paikoillaan, eikä ensinkään osallistunut sormuksen etsintään. Ilmojen kuningas pani merkille tuon pienen kovakuoriaisen toimettomuuden ja kysyi: "Minkä vuoksi sinä, pikkuinen, et ensinkään etsi sormustani? Eikö sinulla ole mitään toivetta, jonka haluaisit minun täyttävän?" Pieni kovakuoriainen vastasi: "Olisihan minulla toivomus, tottahan toki, suurivaltaisin kuningas ja herra, mutta eihän minun tarvitse sormusta silti hakea. Tältä paikalta, missä istun, näen selvästi, kuinka se paistaa, hohtaa ja sädehtii. Suurivaltaisin kuningas, sormuksesi on tarttunut oman kultaisen otsaripasi sakaraan." Silloin ilmojen kuningas otti kultaisen otsarivan päästään. Ja toden totta, sen sakarassahan hänen sormuksensa olikin. Silloin ilmojen kuningas ilahtui suuresti ja sanoi pienelle kovakuoriaiselle: "Nyt sinä, pikkuinen, saat pyytää minulta mitä ikinä tahdot." Piskuinen kovakuoriainen sanoi: "Suurivaltaisin kuningas ja herra, minä ja koko sukuni teemme ahkerasti työtä kaiken päivää. Illan tullen me mielellämme huvittelisimme. Mutta silloinhan aurinko on jo mennyt mailleen ja aarnio metsässä on kovin pimeätä. Salli siis auringon aina paistaa minun ja sukuni päälle." "Tuota toivomustasi en kykene täyttämään", vastasi ilmojen kuningas. "Täytyyhän auringon toki saada yöllä levätä. Mutta haluan palkita sinut toisella tavalla. Tahdon lahjoittaa sinulle ja koko suvullesi kullekin pienen lyhtyn, jota voitte aina pitää mukananne. Ja pimeän tultua voitte lyhtyjenne valossa huvitella ja ilakoida." Pieni kovakuoriainen otti kauniisti kiitellen vastaan ilmojen kuninkaan hänelle lahjoittaman lyhtyn. Päivisin tuo lyhty ei pala, mutta heti pimeän tultua se loistaa kirkkaalla valolla. Ja tämänpä tähden näitä tällaisia lyhtykovakuoriaisia nimitetäänkin tulikärpäsiksi. Sen pituinen se.